Minä tarkkailen sinua, Potter. Jos näen sinut luvattomilla teillä, vien kaikki keräämäsi tupapisteet. Taasko sinä olet tyrmissä? En ihmettelisi, vaikka eksyisit lopullisesti. Älä työnnä nokkaasi sinne, minne se ei kuulu. Olen taikajumotuntien luokassa. Nyt on syytä varoa Kalkarosta. Vaihtokaupat. Hei, oletko kiinnostunut tekemään vaihtokauppoja? Hei, Harry. Hei, löysin kaksisarvisen sarvia juomaa varten. Hienoa. Yritän selvittää, mistä sen toisen ainesosan löytää. Lisään tämän nyt juomaan. Tänne on perustettu kaksintaistelukerho ja ensimmäinen kokoontuminen on tänään. Se voisi olla kiinnostavaa. Tule suureen saliin, jos haluat oppia kaksintaistelua. Selkäpiitäni karmiin, enkä pidä siitä. Tylbahkan parhaat hinnat. Mitä sinulla on? Minulla on huispauspuku. Samanlainen, mitä Kadleen kanunatkin käyttävät. Olet varmasti tyytyväinen ostokseesi, Harry. Anteeksi vain, Harry, mutta minulla ei ole nyt mitään myytävää. Anteeksi, en nyt ehdi jutella. Sinun pelitaidoillasi luihuisella on syytä huoleen, Harry. Anteeksi, en nyt ehdi jutella. Ei tarvitse käydä noin tuttavalliseksi. Näkevätkö kaikki minut? Kuulevatko kaikki minut? Loistavaa! Olen perustanut kaksintaistelukerhon, jossa opitte puolustamaan itseänne. Kerho tapaa joka päivä pelikammiossa suuren salin vieressä. Velhokaksintaistelun tarkoitus on tehdä vastustaja vaarattomaksi. Kaksintaistelussa käytettävissänne on kolme loitsua. Halkinaurus, mikä lennättää vastustajasi taaksepäin ja vähentää hänen kuntoaan. Mimmun mömmön, joka estää vastustajaasi tähtäämästä tarkasti seuraavaa loitsuaan.
karkotaseet, joka heijastaa loitsun takaisin vastustajaasi. Voit valita loitsun selaamalla niitä oikealla hiiren painikkeella. Voit heittää valitsemasi loitsun kohti vastustajaasi painamalla hiiren vasenta painiketta. Voit lisätä halkinaurus- ja mimmunmömmön loitsujen tehoa pitämällä vasenta painiketta pohjassa. Taikajuomien nauttiminen ja hyppiminen on kielletty kaksintaistelun aikana. Kaksintaisteluun osallistujien on sijoitettava panokseksi Bertie Bottin jokamaun rakeita. Voittaja saa taistelun lopuksi hävinneen rakeet. Voit haastaa oppilaan kaksintaisteluun kävelemällä hänen luokseen. Jos sinulla on tarpeeksi rakeita, pääsette aloittamaan kaksintaistelun. Apulaiseni, professori Kalkaros. Olen kollegasi enkä apulaisesi. Tietää omien sanojensa mukaan pikkuhiukkasen kaksintaistelusta hänkin ja on lupautunut valvomaan taisteluja. Ja nyt pikainen esimerkki. Herra Potter, menisitkö herra Weasleyn pariksi? Enpä usko. Taitaa olla aika rikkoa unelmatiimi. Malfoy, tulepa tänne. Katsotaan, mitä sinä saat aikaiseksi kuuluisan Potterin kanssa. Sinun nöyryyttämisestäsi tulee hauskaa, Potter. No niin, taikasauvat valmiina. Lasken kolmeen. Pelottaako, Potter? Ei varmasti. Yksi, kaksi, kolme. Potter, tänään pääset taistelemaan luihuisen kunniakasta tupaa vastaan. Halkinaurus! Mimmunmömmö! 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 Karkotaseet! Sepä oli ovelaa, Potter. Karkotaseet! Älä anna Potterin iskeä sinua! Iske takaisin! Karkotaseet! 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 Olin kuullut, että taistelet paljon paremmin, Potter. Karkotaseet! Karkotaseet! Harry Potter voitti luihuisen oppilaan. Surullista. Käärmes tulios! Anna minun olla! Mikä se oli? Sihisikö Harry? Oho, ei kai se voinut olla! Ei voi olla! Ei hän! Sinä olet kärmessuu, Harry. Osaat puhua käärmeen. Mitä väliä sillä on? Sillä on paljonkin väliä. Salazar Luihuinen oli kuuluisa juuri kyvystä puhua käärmeille. Voi ei! Juuri niin! Ja nyt koko koulu luulee, että sinä olet Luihuisen pojan poika tai jotain sen suuntaista. Mutta en minä ole! Nähdään sitten myöhemmin, Harry! Hei, Harry! Sinä yön Harry makasi valveilla, miettien, voisiko hän olla Salazar Luihuisen perillinen. En tule teidän kanssanne yrttitiedon tunnille. Menen murjottavan myrtin vessaan valmistelemaan monijuomavientä. En voi uskoa, että Hermione lintsaa tunnilta. No, meidän on nyt mentävä ulos yrttitiedon tunnille. Tule, Harry!